Ja sitten taas jos ajattelee kaikkia näitä tuttuja syklin huippuja, niin niillä on oikeastaan kaikille sen verran yhteistä, että oli sitten IT-kupla tai tämä kiinteistökupla tai nyt nykytilanne, niin kaikille on yhteistä se, että kollektiivina me ihmiset ollaan katsottu jotain osaa taloudesta ja ajateltu, että tämä osa taloudesta tuottaa ennennäkemättömän hyvin ja ajattelemme, että se tuottaa niin myös jatkossa. Jolloin ikään kuin vaikka IT-kuplan aikana ajateltiin, että nämä uudet modernit yhtiöt kasvavat ja vaikka eivät tee voittoa tänään, niin tulevat tekemään fantastisesti voittoa ja valtavat koko maapallon rivakasti. Ja sitten taas subprime-kriisiä ennen vastaava fantasia liittyy kiinteistöomaisuuteen. Että tämä on niin turvallista, että voimme ottaa vielä lisää lainaa ja vielä lisää lainaa ja ostaa lisää ja kaikki vaan kasvaa lisää. Ja sitten taas miksi, jos mennään ihan kansantalouden sinne ytimeen ja itse asiassa voi sanoa koko kapitalistisen järjestelmän ytimeen, niin näinhän tulisi olla, oli sitten monimutkaisempi liiketoiminta tai helpompi, että jos minä perustaisin tonne sisäpihalle, minkä mä perustaisin, vegehampurilaiskojun, niin jos tästä ohikulkevat ihmiset näkis tästä kevääseen, että teen semmoista 100 000 euroa viikossa voittoa, niin ennen juhannusta siinä olisi aika monta muuta vegekojua. Ja sitten jos pitäisi arvata mun vegekojun vuoden päästä voittoprosentteja, niin se olisi kyllä normalisoitunut. Eli tämä on sinänsä omasta mielestäni näille tutuille ehkä 7 tai 10 vuoden sykleille tyypillistä, että me ihmiskollektiivina innostutaan jostain toimialasta ja ajatellaan, että niiden nyt näyttämät keskimääräistä paljon ronskimmat kasvu- ja tuottoluvut ovat siellä pysyvästi ainajäisyyteen. Ja se on helpompi katsoa kriittisesti, jos olisi se vegekoju, mutta sitten kun näillä on tietenkin taipumus olla jotain vähän uutta ja vähän monimutkaisempaa, niin sitten sen herkästi mielestäni unohtaa sen niin kuin kapitalismin peruslogiikan. Eli jos jossain on ylisuuri voitto, niin sinne tulee kilpailua ja sitten se normalisoituu. Ja sitten voi sanoa niin, että jos tämä ei tapahdu, niin sitten kyllä se on monopolista. Ja silloin taas valtiovallan pitäisi huolehtia, että se monopoli puretaan.